Verkkopohjaiset ja tiiviimmät ensiapukurssit kasvattavat suosiotaan. Lyhyemmät ja joustavat koulutusmuodot ovat yhä kysytympiä. Ensiapubarometrimme mukaan verkossa suoritettujen kurssien osuus on noussut 5 vuodessa 25% 35%. Ensiapukoulutuksen maailma on jo muuttunut. Yritykset etsivät ratkaisuja, jotka ovat joustavia, kustannustehokkaita ja helposti saatavilla. Uudet SPR-ensiavun verkkokoulutukset vastaavat tähän tarpeeseen. Niiden avulla oppiminen onnistuu ajasta ja paikasta riippumatta. Monipuolisten toteutusmuotojen tarjoaminen on myös parempaa palvelua, sillä asiakkaat arvostavat valinnan vapautta. Helppoa myyntiä kumppanina. Kumppaninamme voit tarjota asiakkaillesi valmiin koulutustuotteen ilman lisäresursseja. Verkkokoulutukset tuotteena ovat käytännössä käyttäjätunnuksia verkkokoulutuksiin. Niiden tilaus hoituu vaikka sähköpostilla. Näin se toimii. Asiakas tilaa teiltä verkkokoulutuksen. Syötät osallistujatiedot Competence Adminiin ja luot asiakkaalle koodin kyseiseen verkkokoulutukseen. Sinun ei tarvitse tehdä muuta. Osallistuja saa ohjeet ja koodin sähköpostitse. Todistus muodostuu automaattisesti koulutuksen suorituksen jälkeen. Oppiminen alkaa muutamalla linkin klikkauksella. Osallistuja siirtyy linkille ensiaputodistus.com-sivustolle, rekisteröi tietonsa ja aloittaa koulutuksen. Mitä uudistetut verkkokoulutukset tarjoavat? Selkeä rakenne ja ohjattu oppimispolku. Pedagogisesti laadukkaat sisällöt, teksti, videot ja monipuoliset tehtävät tukevat itsenäistä oppimista. SPR-hätäensiapukurssit ja laajeneva valikoima eri toimialoille painotettuja verkkokoulutuksia. Kaikki verkkokoulutukset sisältävät myös sähköalan ensiapukoulutuksen aiheet sähkötyöturvallisuusstandardin mukaisesti. Automatisoidut todistukset verkkokurssin päätteeksi. Osallistujat arvostavat mahdollisuutta suorittaa koulutus omaan tahtiin ilman aikataulupaineita. Täysin valmis tuote myyntiin. Aloita myyminen vaikka heti. Verkkokoulutukset laajentavat palvelutarjoamaa ja tekevät ensiaputaitojen oppimisesta helpompaa ja saavutettavampaa. Lisäksi ne mahdollistavat yhdistelmäkoulutukset, teoria verkossa, käytännön harjoittelu kouluttajan ohjauksessa. SPR-ensiapukurssi EA1 ja EA2-pätevyydet voi päivittää kätevästi hätäensiapukurssien verkkokoulutuksilla. Tutustu ja ota käyttöön uudet verkkokoulutukset jo tänään. Tutustu verkkokoulutuksiimme osoitteessa ensiavunkouluttajat.fi.